Paula sit lähettää tän meille. Sauvan kuuluu, se on mukana vammaamassa. Niin kuuluis. Näytääks mitäs nyt varmasti? Varmista. Mitä? Hei, no on reilu. Kato, nyt mä edes näy. Jos varmistus, vaadaks mullekin tähän. Mä en nouse enää. Älä nouse. Musta tullu liian itserakas, mä vaan poseeraan täs tälleen. Mä kaadoin äsken limukkaa. Tää on täyttä puuvillaa. Se voi mennä katki. Kuunnelkaa, täällä on heinäpalko ja herneenpalko ja siemen nystyrä. Se katkee. Sitten Salla sanoi, että... Tää on vanhan ajan nalle. Tää on vanhan ajan Salla vetikko. Se on Jackie, Jackie Chan. Se on niin ja. Vedä jalasta toisesta. Niin ja, ei se katke. Se on pahalla kiinni. Tää on hyvin perversiivinen. Koska täällä on kaikki sukupuolielimet, mitä kaikki, ihmisellä voi kaikki, olla. Kaikki mitä voi olla. Niin. Ja tää on niinku jalka. Haara. Pinttiviiva. Onko? Näytä. Tissit! Ei vittu, se on viiva. No eikä oo. Se ollaan yrittänyt tehdä sinne reikiä. Ei yritetty, on. Sitten me näytetään teille Bicycle Race. Vittu, tää on karsee. Katsokaa sieluun. Alastonta fobiaa. Rasputon girls! Arkami tonight. Tää myydään 3 euroa huutonetissä. Tää on tuotu tuolta Intian majoilta. Joo, varmaa. Oisko Venäjät? Ja tää on tuotu Malesiasta. Aito asteekki. Aito askeetti. Askeetti. Aito askeetti. Ja tää on muslimin kaulapanta. Tää on myös. Muslimin kaulapanta asteekki. Tätä penisrasvaa. Sikari. Russiasta. Voi käyttää myös sulla. Voi käyttää yhdessä tämän kanssa sitten. Täällä on virolaista viinaa. Virolaista viinaa. Täällä on myös toinen paikka, kun tää on miesten malli. Joo, tää on naisten. Suomesta ihan. Missä ne oli? Suomesta. Suomesta. Missä ne on? Suomesta ostettu. No mistä ne on? Täällä. Jaa. Sitten täällä on aitoa syörä. Saksalaista kukkaa. Eikä oo. Jarkko tietää merkityksen. Smoke weed every day. Täällä on eläinen pinttikarva. Kato mikä smurfi. Pintti on kurssissa. Tämä on. Voi helvete. En ymmärrä. Siinä on viime kesänä löytämään me myyrä. Täällä on Jarmo Välimäen syömä kynkki. Nuketit. Se on. Pupilli. Ja pupilli. Tää on meidän ystävä. Sitten meillä on täällä Aarre Arp. Täällä on myös Sallan vanha nenäliima. Kaikki kiinnostaa. Täällä voi olla nennu. Nenuja. Täällä on myös lisää laatikossa tavaraa. Asteekkien täällä on kulta. Myös lisää tätä imeskeltävää tupakkaa. Sallan mielestä oli seksikas laittaa pimpistä kokoon. Uutena vuotena. Reikä siihen tämän tai siihen, kuin leukaan rakanellan. Sillä penis. Näytä sitä penistä sille. Ei ole. Onpa, katso. Nää vois sapotoida nää miehet, joilla pallo. Palli. Hieno. Tupakka Saksasta. Aaltso, mä löysin sun hieno juttu, mä vietän sulla. Joo, ei jätä yksin mua. Ei jätä yksin sua. Täällä on lisää kaulapantoja muslimeille. Aaltso. Mä löysin sun fiilotetunne. Täällä on lisää Aaltsun kamaa. Se on Sallan, Claudia! Täällä on paita! Ai! Muslimit nyt viettää riemujuhlaa, kun näkee tän! Nyt on Ramadan kausi. Nyt on Ramada! Voi Ramada! Voi mikä sana on? Armageddon! Mikä näetitkö? Siellä on... Täällä on seksileluja, ei näkyvä tänään. Riemujuhlaa. No mikä tää vittua? Tämähän on. Siellä on ystävällä kertomus. Kerro mulle. Oi helvetti. Helvetti. Ahti. Se on vanha seksi.
ollaan yrittänyt kertoa Godzilla, mutta siinä lukee Chochilla. Laita tortilla. Chochilla. Zodilla. Sose, sose, vauvan sose. Digimon. Täällä on ihan hyvää tamaa. Cats ja Pikku Kakkonen. Talvisota ykkönen, Jounen tai Juonen aita. Missä on oikeesti Talvisota yks? Toi pipi. Digimon, Pikku Kakkonen. Kari Tapio 60V. Mitä vittua? Häh? Kato mä haluan tehdä kun mä olisin kirjoittanut tän. President. Pressat. Pressat. Mikä tää on fugit? Under pressure. Tämä on. Bugit. Täällä on salan bugit. Mitä te oksensi? Buklaus. Hiljaa jo. Täällä. Jatku. Mutta ei tota oo hauskaa kertoa, että on pohjoinen. On ihan vitoa, että täällä on nappi ja nasu. Nolle. Ja nassikka. Nyt viedään tää lähetys Jarkolle Müncheniin. Joo, tää tää huora. Missä on tämä? Tää mikä on... Huora tulee myös maskasta mukana. Tikkirattiin pukeutunut. Sä saa melkein kunnon saksalaisen mimmi, Jarko. I'm coming for you. Tää kyrpäjyrä tulee. Tää on kyrpäjyrä. Miehen pyörä on. Miehen malli. Miehen malli. Jalkakin on. Karvatkin tulee mukana. On karvat. Kunnon paketti. Ja turris mukana. Vähän tätä liukastetta, et voi. Ja tää malesialaisnaista. Heinäpalli. Ja muslimien kaulapanta. Sitä se saa käyttää. Tätä kyllä voi poltella hampaa. Tää on sit miesen malli. Onks tää nyt naisten? On. No vittu tässä. Ja jotain. Sigari. Tää intialainen nainen. Moi moi hetke. Riamujuhla. Muslimien riamujuhla on nyt jätetty. Olemme tutkineet melkein kaiken, kun tulee kupla mulle. Mä tunnen sen. Maybe we found something what Salla is rob. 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 Range. Via. Sitä toivon mä vain. Jos kahvia säilytän nurkissa, on täällä poika ja lapsi. Se on... What the fuck me? Se on pornoa. This is porn. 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 My child is born. Hei, nää täytyy esitellä koko maailmaa. Kynkkä. Nyt tulee spermasta valmistettu. Antiikin me kynkkä. Ja muslimin kaulapanta, siinä on myös kylpäkarva. Se on vähän semmonen antikue. Vähän tämmönen... Tää on vuonna... Hei, talvi onkia. Vuonna 10 tehtiin sekokynsiä. Tällaisista. Siinä luki... Plätsikin. Täällä kun näytät keskarjaa, niin... kun näytän, niin kyllä karku lähtee. Niin? Muota kaikkiin. Mitä vittu nää on? Ja jos tätä räpylää näytät Jesajalle, niin... Vittua! En tiedä. Tää on Kraalin malja. Se on Petrin malja. Täällä on... Flätskin. Kisuri, kisuri, kisuri. Flätskin. Flätskin. Ja tää on semmonen special finger nail. Eplastsäntsä. Se lukee lamg. Lamg. Tää on myös kynsikäs. Aa. Tääkin on rinkeli sormen ympärillä tietoa voi. Se on sormus. Sormustilana. Penderpanille suukko. Tää voi myös laittaa sormeen. Salla on ajatellut hyvin teknologisesti. Hyvin ekologinen tapa tehdä kynnetarjessa. Hyvin epämuotoinen hylkeeksi, en ymmärrä. Hylkeä. Salla on tehnyt nää 15-vuotiaana. Se on vain hylke. 15-vuotiaana tekee tällä paskaa, niin tätä, mun mielestä on seksikään kyllä ikinä. Kato nyt. Joo. Tää on vähän puutteellinen. Tiedättekö, mihin tätä on käytetty vuonna 8? Silloin 80-luvulla. Saanko mä näyttää? Onks tää liian brutaali lappa? Tässähän se on! Juu. Miakka lävistää rinkelin. Siinä lapsi teille. Siitä tulis uimarin kanssa oleva lapsi. Näytä se on haamu. Oi vittu. Uimarin kanssa oleva lapsi. Salla on saanut hyvin kokeista pisteitä. Vittu oikeesti. Tämä on se paras. Kympimis. Katso tätä. Hyvin vittu, varo mitä se on tuottanut, katselee yöllä ja sanoo nam. Täällä pornot aukeavat. Mä annan täällä esiklessä naisille. Tulisille hiilille. Tässä on. Hyvin tehtikäs vartaloinen poika. Poika, huomus on poika. Tämä poika. Moi, moi, moi. Oh my god, mikä toi on? Lempi. Lempi. Me esittelemme saman pornoja täällä. Löysimme karmission. Kiva. Sanoo moi, että Kakavoru on demoni. Kakavoru.
Ui vittu, pitää kaulaa. Voisi kaulaa ja sanoa, että halleluja. Miks mä näytän mun kasamin lempisen? Panisin tätä kirjakisua. Mitä te teet? Tehdään myyrävideo. Mitä hyvä tää on? Täällä on gitte. Mitä mata krusti? Gitte. Intialainen naisellesti. Hiono. Käskys ollaan tässä 2 euroa, mutta... Claudia, sulla on maailman hienon hius. Ai, kiitos. Claudia, sulla on maailman velkaisin päivä tänään. No siellä. Täältä löysimme myös maitohampaat. Niitä paljon on. Hei, ne voi paikata tällä... Tää on penisrasvalla. Mitä tää on? Varo niin vähän. Tätä... Älä nyt kameraa. Tätä riimaa. Se on hieno! Syö! Eat shit, dude. Eat shit. Anna, toi on ihan vitu paha. Hei, tää tehtävä se on. Onks se riimaa? Ei, se on valmus. Ei oikeesti, älä nyt, älä. Ei helvetä. Ai paperia. Mitä voi jättää? Mamma. Toi hihihiin vanha. Onko? On. Etteikö niitä tiedä? Ei. Sen tuntee tosta materiaalista. Me äiti on ollut vammaa kanssa. Voiko sä hakea paperia? Nyt oli niinku paha. Oli. Nyt meni seksileikit vähän yli. Esileikki. Mut hei, ei se oo ohi. Suutele. Kite lähes puuta. Give me horny boy. Horny. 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 Horny jotain. Tää on sperma. No. Näin se tehdään. Jäätelöä. Nyt näytän vähän siltä kuin olisin. En sano mitään. Tämä hyvin paha juttu, Anna. Mitä ne oikeesti? Oka hiljaa. Hyvin, kun sä voit olla nesteeltä. Mä tiedän. Ai paperia. Ei ole paperia. Onko se Einari lähti? Onko se Einari? Ai Einari. Moikka. Nyt on hätätilanne. Nyt kaikki on hyvin, Einari. Einarilla ripuli tänään. Tämä on Einari. Siis tämä ei tämä iso Einari, ei tämä voi. Pörä. No niin, Einari on se keltainen. Mikä tämäkin? No sen voi vaan kastaa. Tämä on himokas nainen. Olisiko no, hampaidenpesun aika? Mutta ne sitä ei saa nyt kastaa. No ei niin pienenkään, se on heillä. No tämä valkaista, tässä voi suhda. Mut ei nyt tuu... Hyvä, hyvä intiaani, hyvä. No niin, tää on sit sille, että Halla ei voi nähdä tätä videoa. Mm. Tää on vaan mees salainen. Mun paitani suhtautuu vaan vasen. Herja, herjalainen. Mun paitani suhtautuu vaan herja. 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 Uusi luoma herja. Herja. Salla näki sen jo. Tän koiran päin. Ei, kun tän tilanteen. Tää on just otettiin. Hipsteri posais nopee. Tätä sammuu. Oi. Oi helvetti. Mä tuli kosi hätä tosta. No hyvä. Kur kur. Holy water. Pistetään tänne. No. No mitä? Mikä ongelma? Me tehtiin tää vaan. No mikä entä, tää ne oli? Se. Ei, mä tää oli tämmönen tragedia nyt. No, nyt kaikki on hyvin. Missä suin? Simpiin. No tää on vähän tällä, kun sitten harrastetaan seksiä, niin kyllä tällaista tapahtuu. Tää kello pitää ainakin.